Onko 201 suorittaa? Huomenta. Poliisi. Terve. Mikä on vointi? Kaikki ok. Joo. Sä oon mahtanut sen roskiksi alle. Sä ajattelit pienet välikuolemat ottaa siinä ja jatkaa matkaa. Mitä vittua? Vaan radaa tässä. Niin. Mun täytyy katsoa vaan kaveria sotas sillä. Sinne mä olin menossa kovaa kyytiin, mutta... Sitten hyytyminen. Joo, ylämäki. Sä menit liian kovaa kyytiä kuin hyydyt. Ylämäki. En mä sais päässyt siihen ylämäkeen vielä. Niin. Mitä se olikaan? Tulossa. Sä saat kaverin vielä kiinni. Toivotaan. Okei. Soita. Hei! Yo, motherfucker! Kyllä, se vastasi puhelimeen. Sano jotain sille muuta kuin... Peace of mind. Peace of mind. Selvä. Mitä se tarkoittaa? Morjes. No niin. Peace of mind, vai mitä? Jotain semmoista. Peace of mind. Mäkin aina, kun mä soitan sulle, niin... Mitä sä sanoit? Yeah, what the fucker! Sitten pitkä tauko siihen. Niin. Ei sanonut nopeasti jotain, että niin. Tapahtuu oikeasti jotain siellä. Se vaan naureskeli. Iloinen vessi. Oo, olihan toi.